Hallaho perustelee rikosilmoituksen tekemistä halullaan selvittää, mitä kaikkea toista voi sanoa. Kiven mukaan Hallaholla on luonnollisesti oikeus selvittää asia rikosprosessin kautta. Itse en ole huolissani, koska missään kohtaan ole kirjoittanut näitä näkemyksiä halla -ahosta. ääntä herretakseni, vaan kuvatakseni asianmukaisesti ja tarkasti sitä, minkälainen poliitikko hän on ja millaista politiikkaa hän tekee, Kivi sanoo. Luulisi puhemiehellä ja presidenttehdokkaalla olevan parempaakin tekemästä kuin jahdata stand-up-koomikkaa sanavalinnoista. Ensinnäkin based, Tämä on aivan täysin totta. halla on fasisti. Se on fasisti. Kun me mietitään, että mikä on, mitkä on halla on poliittisia standardeja, poliittisiin näkemyksiä, se on fasisti. Sitten pääse mihinkään. Äh, onko se kunnianlokka sanoa sano, sano, kissaa kissaksi? Tai, tai, tai sevenappulloa seven Kaiketi. Ehkä. Miksi ei? Mitä näin hauskaa ei ole tapahtunut vittu moneen vuoteen niin kuin politi politiikan kentällä? Ei Suomessa. Jauhojengi oli ja fine, ää, Riikka Purran ja fine, mutta my god, tää on vitun hauskaa. Niinku, niinku, ja, ja te näette koot miksi tää on vitun hauskaa. Perso vapahtaa Jussi Hallaho vihaa sananvapautta ja tuhlaa verorahoja poliisiresursseja ihan vaan läpällä mikä pitää paikkansa. Jos, jos, jos asia on näin, että että oikeasti haluaa vain selvittää, niin silloin se nimenomaan on tuhlaamassa verorahoja. Se, se, on, se on silloin mielenkiintoista kohtaan, että mikä on, mikä on laitonta. Ja se tuhlaa verorahoja ja poliisin resursseja, ihan vaan koska se, on, se sitä kiinnostaa. Okei, okay, mutta niin kuin my god, mennään eteenpäin. Ylen vakiokasvona ja käsikirjoittana tunnettu vihervasemmistoaktivisti Ilkka Kivi passitetaan kuulusteluun. Toki neutraaliustandardit ovat ylellä korkealla. Silti kivi on mennyt haukkumaan hallahoa fasistiksi. Mutta se on varma, että tuo nähdään ylellä jatkossakin. Kun Sebastian Tynkkynen, sä et ole se, joka voi valittaa tästä. Sulla on itelläs kolme tuomiota kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, joka on samanlainen rikos kuin kunnianloukkaus. Molemmat liittyy sananvapauteen. Sulla on kolme tuomiota. Ä, ä, Ilkka Kivellä ei ole edes tuomiota, ää, on, on yksi rikosilmoitus tehty vasta. Ja Sebastian Tynkkynen, sä edustat kansa, sä oot kansan edustaja ja säkin esiinnyt ylellä. Siitä ei joku muutama kuukausi aikaa, kun me naurettiin sun, sun A-studio esiintymiselle, missä sä puhuit suoraan maahanmuuttajille. Eli sä oikein, hait oikein, oikein kameran sitä varten. Tämä on niin vitun naurettava, tää on niin vitun naurettava, niin, niin, niin monella tasolla niin naurettava. Ja mä nautin tästä aivan täysin. Ensinnäkin tämä Sebastian Tynkkösen tapa puhuu oikeasti on just tämmöinen, on 13-vuotias, 13-vuotias kiusattu poika, joka on löytänyt video 4 ja ylilaudan. Ylein vakion vakiokasvona käsikirjoittanut tunnettu vihervasemmistoaktivisti. Vihervasemmistoaktivisti! Mistä lähtien! Mistä lähtien! Sebastian tykkynen on niin vitun säälittävä, niin, kuin niin monella tavalla niin vitun säälittävä.... Niin kuin ihan oikeasti, me puhutaan ihmisestä. Me puhutaan ihmisestä, jolla kolme tuomiota kansanryhmän äh, vastaan kiihottamisesta. Ja nyt se on silleen, mm, Ilkka Kivi sai, häntä kohdalla vastaan ollaan tehty rikosilmoitus kunnianloukkauksesta, koska hän sanoi isä halla fasistiksi, minkä takia se saa edelleen esiintyä Ylellä, koska Yle syrjii, koska... Toki neutraaliustandardit ovat ylellä korkealla. Niin kuin niin vitun pelleily Tämä on niin vitun sääli. Ja siis, mä, okei, okay, vaan tykkään, tykkään aina puhua Sebastian Tynkkysestä, koska Sebastian tykkönen on vastenmielisin perussuomalainen kaikki, jotka muu tulee mieleen. Ihan vaan sen takia, mikä niin sen reach on nuoriin ihmisiin. Mutta niinku Halla-aho, Jussi Halla-aho, persot vastustaa persojen linjauksia, miten ne ei ollenkaan yllättävää, Sitten seuraavaksi puolueen lehden kimppu Sebastian. Suomen uutis.fi. Poliitikko on saatava arvostella ilman pelkoa rikosoikeudelliseen vastuuseen joutumisesta, sillä muuten olemme demokratian näkökulmasta huolestuttavalla tiellä. Myös tiedotusvälineiden olisi syytä olla huolissa, jos Suomessa lähdetään murentamaan oikeutta poliitikkojen arvosteluun. Hmm, hmm. Miten ne olekaan yllättävä? Sitten seuraavaksi puolueen lehdenkimppu, kimppuun, Ah, ne kuuluisat kaksoistandardit. Hallaho korosti, että sananvapaus on perussuomalaisille keskeinen arvo ja ihmisoikeus. Sananvapaus on nimenomaan vapautta ilmaista mielipiteitä, vaikka ne loukkaisevat häiritsisivät, häiritsisivät jotakuta. Ensinnäkin jotakuta mun mielestä on kyllä yhdys, yhdyssana. Vain valheet tarvitsevat suojakseen sensuuria. Hallaho mukaan sananvapauden rajoittamiseen täytyy puuttua rakenteellisiin keinoin, eli korjaamalla sananvapautta rajoittavaa lainsäädäntöä. Lakien tehtävänä on suojella kansalaisia ja turvata heidän vapauksiaan, ei varrella päätöksentekijöitä tai media kansalaisten esittämältä kritiikiltä. Jeesus Kristus, miten säälittävää. Jeesus Kristus, miten säälittävää. Um, Rit kanssa. Pidän ongelmallisena sitä, jos ihminen, ihmisen loukkaantumisen tunne alkaa kaventamaan toisen keskustelun osapuolen sanan vapautta. Se madaltaa loukkaantumisen kynnystä ja siitä tehdään ase poliittiseen keskusteluun. Lainaus Jussi halla -aho. Tää on niin vitun hyvä. Tää on niin vitun hyvä. Oikeasti täydellistä. Täydellistä. Kun mietitään kaikkea, mitä Riikka Purra muutama kuukausi sitten kesällä kävi ilmi, mitä kaikkea Riikka Purra on kirjoitellut. Ja, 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 ollaan oltu, on ollut siitä, että oh my god, ei tämä ole mikään rikosjuttu. Riikka Purran kirjoitukset on ollut paljon enemmän, ä, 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 paljon enemmän rikos kuin se, että, että Jussi Halla-ahoa sanotaan fasistiksi. Ai hyvää päivää. Tästä lähtee aina, kun mä sanotaan kommunistiksi, niin mä, mä teen rikosilmoituksen.